Suomi pysähtyi syyskuussa 2008 Kauhajoen koulusurmien myötä. Koulussa oppilana ollut surmasi ampumalla 9 muuta opiskelijaa, opettajan ja itsensä Seinäjoen koulutusyhtymän tiloissa. Se perusturvallisuuden tunne järkky niin kuin kaikilla ja tuossa niin kuin kaikissa lähikouluissa ja kauempanakin, niin kaikki oli niin kuin lukkojen takana ja pulpettien alla piilossa, koska ei tiedetty mitä tapahtuu. Illuusio siitä, että ei täällä voi mitään tapahtua, että nuo tapahtuu jossakin kaukana isossa maailmassa. Sitten yhtäkkiä, kun sä ootkin sellaisen käsittämättömän keskipisteessä, niin ehkä se on se, mikä ei tavallaan koskaan mene pois jollakin ihan totaalisesti. Hetihän me ruvettiin toimimaan. Samalla viikolla on heti haettu tehostetun nuorisotyön projektia. Eikä siitä mennyt montaakaan viikkoa, kun on sitten jo ensimmäinen työntekijä aloittanut. Ja on lähdetty sitten rakentamaan niin kuin sekä kohdekoulun kanssa että sitten niin kuin muiden tahojen kanssa niin kuin sitä yhteistyötä ja sitä, että mitä lähdetään tekemään. Tietysti itselle niin kuin työntekijä niin on ihan sellainen aikamoinen kriisityö. Työ niin kuin tuli silmille yhtäkkiä, että sitten oltiin se seuraava viikko ainakin niin kuin koko ajan oikeastaan jossain kouluilla tai muualla sitten mukana keskusteluapua tarjoamassa ja jotain päivän avauksia ja muita sitten, millä yritettiin luoda turvallisuutta ja muuta, mutta aika nopeasti sitten nuoretkin halusi sitten jotenkin niin kuin päästä siitä eteenpäin. Tragedian jälkeen Kauhajoen nuorisotyössä käynnistettiin esimerkiksi netaritoimintaa sekä luotiin moniammatillisia työryhmiä, muun muassa nuorisotyöntekijät, kuraattorit, terveydenhoitajat, työryhmä. Heti tapahtuma-iltana IRC-galleriassa ja Suomi24 chatissa järjestettiin kriisiapua. Meillä alkoi silloin tosi paljon niin kuin monenlaisia uusia työmuotoja jo ihan senkin takia, että me saatiin resursseja siihen aikaan. Ennen koulusurmia meitä oli 2 täällä ja sitten sen jälkeen tuli 3 työntekijää lisää, niin totta kai niin kun jo resurssit lähteä sitten tekemään asioita lisääntyi tosi paljon. Mutta on siitä myös jäänyt sitten paikkakunnalle jotakin, että jossain kohtaa saattaa olla ehkä sitten parempi resurssi henkilöstössäkin kuin jossain verrattuna paikkakunnilla. Kyllä mä koen, että se nuorisotyön arvostus ja se semmoinen niin kuin resurssien turvaaminen on niin kuin sieltä jäänyt. Digitaalisen nuorisotyön historia on myös se, että Suomen ensimmäisenä nettipoliisina tunnettu Marko Foppa Fors oli ollut vain muutaman viikon IRC-galleriassa, kun surmat tapahtuivat. Mietin pitkään, että mitä mä sanon siitä. Pakkohan mun on jotenkin reagoida. Tämä koskettaa kaikkia ja olen palvelussa poliisina. Kirjoitin blogikirjoituksen sinne ja pyysin olemaan yhteydessä. Näin Foppa kertoi sometarinoita Suomesta kirjassa. Niin kun joka paikassa keskustellaan siitä, että mikä se on se merkitys siihen ennaltaehkäisevään työhön satsaamisessa ja mikä on niin kun minkäkin työn merkitys siinä ennaltaehkäisevän työn kentässä. Mutta että kyllä mä koen, että täällä niin kuin se muistetaan ja muistetaan se, että mikä oli myös nuorisotyön merkitys silloin siinä jälkihoidossa. Mutta että kyllä se niin kuin suurin oivallus tuollaisesta on niin kuin se, että ainakin itselle ollut, että se nuorisotyön ydin on se, mikä toimii ja mikä myös riittää. Että ei tarvitse yrittää niin kuin olla mitään muuta kuin nuorisotyöntekijä.